Joanna Kahila on LähetäPiolan korvausneuvoja, joka on useamman alalla olovuoden jälkeen ryhtynyt suorittamaan finanssialan ammattitutkintoa. Se on alan oma ammattitutkinto, jonka voi suorittaa alalle tuleva työntekijä tai jo kokenut konkari. Joannalla tutkinnon suorittaminen on vielä kesken, mutta jo nyt koulutus on vienyt hänet uusien työtehtävien pariin. Tietyssä ajassa, että mäkin olen vuodesta 2008 ollut näitä asioita tekemässä, niin jossain kohtaa tulee se piste, että sä tiedät jo hyvin paljon tästä sun omasta. Mutta kun sä katsot vähän ulkopuolelle, niin sä saat siihen omaan lisää ja opit hahmottamaan isompia kokonaisuuksia. Finanssialan ammattitutkinto tunnettiin ennen nimellä rahoitus- ja vakuutusalan ammattitutkinto, mutta nimi on hiljattain muuttunut paremmin sisältöä kuvaavaksi finanssialan ammattitutkinnoksi. Myös sisältöä on modernisoitu ja suoritustapaa yksinkertaistettu. Tiina Tapanaisella on näyttötutkinnosta kokemusta ohjaajana ja arvioijana. Hänellä oli tutkinnosta pitkään ennakkoluuloja. Kyllä mun täytyy tunnustaa se tosiasia, että on tässä matkan varrella itsekin miettinyt välillä, että onko tämä entinen RAVA-tutkinto sitten ollut sellaista papereiden pyörittämistä ja kankeaa byrokraattista touhua. Ja nyt sitten oikeastaan niin kuin viimeisen vuoden, ehkä kahden aikana mä oon haastanut miettimään sitä asiaa niin kuin itseään, että mikä minun rooli siinä tutkinnossa on ja onko minä ollut työpaikkaohjaajana tai arvioijana tukemassa opiskelijaa, että hän osaa oikeasti haastaa itsensä sen tutkintoon niin kuin oikealla tavalla vai meneekö sieltä, mistä aita on matalin. Tutkinto on näyttötutkinto, eli ajatuksena on osoittaa konkreettisesti, mitä jo osaa. Jos aidan tahtoo ylittää muualta kuin matalimmalta kohdalta, on tutkinnossa mahdollista suorittaa näyttöjä jostain muusta kuin osaamastaan työstä. Hän on tehnyt kirjallista työtä ilman, että on asiakaspalvelukontaktissa suoraan, että tekee sitä vaan ainoastaan kirjallisen ilmaisun kautta. Hän voi mennä ihan konkreettisesti asiakaspalvelutiskin taakse kohtaamaan asiakasta ja tekemään vaikka jonkun myyntiin liittyvän näytön. Vaikka alalla on noin 40 000 työntekijää, suoritetaan tutkintoja vain muutamia kymmeniä vuodessa. Ei ehkä niin kuin ole ymmärretty, mitä se voi antaa kaikille, ketkä siihen tutkintoon hyppää mukaan. Ja ehkä me välillä ollaan vähän niin kuin mukavuuden halusiakin, että mietitään, että mitä kaikkea se tarkoittaa, jos joku lähtee opiskelemaan, työllistääkö se minua ihan älyttömästi tällä työpaikalla ja onko minulla nyt aikaa sellaiseen ja niin poispäin, mutta mä ainakin rohkaisen, että hypätkää mukaan ja tukekaa siinä uuden oppimisessa.